Tervetuloa kanavalle. Pikkunen tämmöinen mainos tähän, kun törmäsin tuolla erilaisilla sivuilla siihen, että Power avaa Espoon Suomenojalle torstaina kello 7 aamulla uuden suurmyymälän 3004, jos en oikein tai väärin muista sitä. Ja päällimmäinen tarjous, mihin itse kiinnitin huomiota, niin oli Samsungin tämä Galaxy S24 perusmalli, jonka normihinta on ollut 600–800 €. Nyt niitä myydään Powereissa ja giganteissa niin jotain 750 € kappale, niin nyt se on 399, siellä lukee, että 30 päivän aikana alin on ollut 649. Ja katsotaanpas, mä koitan, saanko mä jaettua tuon toisen ruudun tuosta. Tuosta niin vilkas taas vähän sen ja taas toi screeni kakkonen, eli siellä on, tässä on tämä tarjous, jossa on säästä 250, siis tämän hetken tarjous, hintojen mukaan se on paljon suurempi vielä se alennus. Ja katsotaan sitten, mitä muuta täällä on. Siellä on jotain muita kännyköitä ja tietokoneita ja sitten jotain iPadia ja telkkareita melkomoinen määrä erilaisia. Jono tulee olemaan huikea siellä ja ensimmäiset alkaa varmaan keskiviikkoiltana jonottamaan sinne. Toivottavasti ei ole kauhean sade. Kuulokkeita erilaisia ja sitten on näitä television, siellä on sitä, mikä toi nyt olikaan, semmoinen mikroledi-telkkari tuolta LG:ltä muun muassa. Aikamoinen tarjoushuipakka siellä on kaiken kaikkiaan, että mitä nämä on. Tuolla alhaalla näyttäisi olevan joku 49-tuumainen leveä pelinäyttö. Ja sitten on näitä läppäreitä ja kaikkea muuta tilpehööriä, isot määrät. Ja niissä on, toisessa on oikein siis kerta kaikki sen kovat alennukset. Että, sanotaan, että kun edellisessä avajaisessa oli jotain, olisiko siellä ollut 14 000 kävijää tuossa yhden päivän aikana ja liikevaihto 3 miljoonaa, niin tästä tulee paljon, paljon suurempi mun käsityksen mukaan. On siellä noita pesukoneitakin, en sen kummemmin kiinnittänyt niihin huomiota ja kotiparturilaitteita ja kaikenlaista muuta vimpotinta. Vimpotinta. Eli, oletko kiinnostunut tämmöisestä hommasta? Lähtisitkö jonottamaan 400 € alennuksen takia sinne ja sitten ehkä saisit tai et saisi tuotetta ja tallautuisit siellä kenties jalkoihin? Toivottavasti, että saadaan kuvaa, mitenkä kauhea ryysis siellä oikeasti loppujen lopuksi on. Se on mielenkiintoista nähdä. Mutta ne, jotka pistäkää kommenttia muuten alle, että aiotko mennä sinne tai tiedätkö ketään kaveria, joka olisi menossa sinne, niin olisi kiva tietää. Mä en ainakaan tule menemään sinne ja näitä tarjouksia ei saa varmasti muista kaupoista, muista povereista ollenkaan. Meillähän on tuossa lähin povero tuolla Skanssin tienoilla Turun suunnassa. Mutta tämmöisiä näin. Pistäkää peukkua. Ja tulemaan ja laittakaa kanavaa tilaukseen ja saat kertoa kavereillekin ja kommentteja tietysti toivotaan myöskin. Kiitos ja moi. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.